Kestävä kehitys näkyy täällä meidän navetassa eläinten olosuhteissa siinä, että me ollaan pyritty tekemään niistä mahdollisimman hyvät näille eläimille. Se näkyy konkreettisesti siinä, että eläinryhmiä ei laiteta liian täyteen eläimiä, jotta jokaiselle löytyy riittävästi tilaa. Ja tuolla eläinryhmässä meillä mennään tietysti luomusäädösten mukaan, jolloin pinta-alojen pitää täyttyä niin tilan kuin sitten kiinteälattien osalta. Ja tätä navettaahan ei alun perin suunniteltu luomusäädösten mukaisesti, vaan olemme sitten täällä jälkeenpäin lähteneet tekemään muutoksia ja täydennyksiä. Erityisesti luomun vaatimaa kiinteälattian osuutta ollaan haettu tänne lehmille kumimatoilla, koska meillähän on täällä muuten eteläparkki navetta. Ja se kumimatto on asetettu tähän ruokintapöydän eteen, jotta lehmillä olisi mukava siinä seisoa, kun he syövät rehua. Sen lisäksi myöskin tuolla parsirakenteesta löytyy kumimattoa ja parsipetiä, jotta siellä on pehmeää maata ja siten pystytään ennaltaehkäisemään erilaisia jalkaongelmia. Ja lehmähän tekee silloin maitoa, kun se makaa ja märehtii, eli pyritään maksimoimaan lehmien makullaoloaika. Sen lisäksi meillä on täällä opetusmaatilalla myöskin näitä meidän alkuperäisrotuisia eläimiä, joista tässä on ystäväni Olena. Hän ei enää juuri nyt tykännytkään kauheasti koskettelemisesta, mutta meiltä löytyy myöskin Länsi-Suomen karjan rodun edustajia. Lapin lehmiä meillä ei tällä hetkellä karjassa ole, mutta löytyy täältä myös sitten näitä muitakin rotuja. Brownswissiä, mikä on tämä harmaa lehmä tässä. Ja myös näitä ihastuttavia jersey-lehmiä, joita myöskin sitten siellä karjassa muutamia on. Mustialan opetusmaatilalla lypsylehmien ruokinta perustuu omalla tilalla tuotettuun karkearehuun. Ja ruokintamuotona meillä on aperuokinta. Karkearehu sisältää erilaisia säilörehuja, pääasiassa nurmikasveista ja apilakasveista tehtyä. Ja ruokinta suunnitellaan aina erilaisilla ruokinnan suunnitteluohjelmilla. Viime aikoina ollaan käytetty ProAgrian karjakompassiohjelmaa ja siellä sitten laskennan taustatietona on aina tehdyt rehuanalyysit kulloinkin käytettävissä olevista rehuista. Meidän APE-sekoittaja sekoittaa kaikki APE-komponentit sekaisin ja tässä on nyt tällä hetkellä 2 erilaista säilörehua. Toisessa on vähän enemmän apilaa ja toinen on enemmän nurmikasvipohjaista. Ja sen lisäksi tänne APC:en laitetaan myöskin sitten väkirehukomponentteja, omasta viljasta tehtyä seosta, jossa on ohraa, kauraa, vehnää, härkäpapua ja hernettä. Ja ruokinnan suunnittelussa tietysti ohjenuorana on luomutuotannon ohjeet, eli väkirehuprosentti ei saa nousta yli 40% missään vaiheessa kuiva-aineesta laskettuna. Ja tällä hetkellä suunnitelmassa väkirehuprosenttina on 38. Tässä on meidän Lely-Vector-sekoitin jakamassa rehua lehmille. Eli siellä on sisällä se tehty apeseos tälle valitulle eläinryhmälle. Ja täällä kun se jakaa rehua, se kulkee itsestään. Samalla kun se kulkee, niin se mittaa etäisyyttä tuosta ruokintapöydän etuaidasta, jolloin se tietää, että se pysyy oikealla reitillä. Ja se sieltä sisältää purkaa nauhamaisesti tuolta rehua lehmien eteen ja sieltä lehmät tulevat sitten rehun perässä syömään tänne ruokintapöydälle. Ja aina samalla kun se jakaa rehua, niin se myöskin mittaa sitten muilta eläinryhmiltä, onko niillä mahdollisesti rehu jo vähissä. Ja jos se on vähissä, niin se tekee niille uuden ape-erän. Eli ruokinta pyörii täällä navetassa 247. Meillä on täällä noin 80 lehmän karja ja sitä on lypsämässä tämä yksi lypsyrobotti. Muutama lehmä on aina lypsyasemallakin lypsyllä, jotta opiskelijat saavat kokemuksia oikeasta lypsytyöstä. Mutta lypsyrobotti mahdollistaa sen, että lehmä saa itse päättää, milloin hän käy siellä lypsyllä. Ja keskimäärin meidän lehmät käyvät siellä lypsyllä vähän alta 3 kertaa vuorokaudessa. Eli tässä navetassa ei ole lehmille mitään ohjattua
ja määrättyä toimintatapaa. Ne saavat itse päättää, milloin ne menevät syömään, milloin makuulle ja milloin lypsylle. Täällä meillä navetassa on mahdollista tehdä erilaista tutkimustoimintaa, jota sitten nämä meidän ruokintalaitteet ja lypsyjärjestelmät tukevat ja antavat sieltä sitä tietoa tutkimuksen käyttöön. Meillä on täällä tutkittu lehmien käyttäytymistä ja säilörehussa on ollut erilaisia antureita, tutkittu muun muassa sen lämpötiloja. Ja muutenkin tämä tutkimustoiminta palvelee erityisesti erilaisia yritysten tarpeita, joilla meillä on mahdollista räätälöidä heidän tarvitsemiaan kokonaisuuksia, joita voidaan sitten tutkia esimerkiksi opinnäytetöiden merkeissä. Yhdessä esimerkiksi laitettiin tänne rehun pienannostelijaan jauhetta ja siitä haluttiin selvittää, pystytäänkö sillä parantamaan karkearehun sulavuutta lehmien pötsissä. Annostelija jakoi sitä tuolta putkia pitkin tänne rehusekottimeen, joka sitten sekoitti sen sinne rehun sekaan ja jakoi lehmille. Ja sitten lypsyrobotilta tulevan datan avulla pyrittiin päättelemään, suliko karkea rehu lehmien pötsissä paremmin vai, ja saatiinko sillä minkälaisia vaikutuksia muihinkin tuotantolukuihin. Eli koneet ja laitteet mahdollistaa paljon erilaista tutkimus- ja koetoimintaa yrityskäyttöön. Kun robotit ruokkii ja lypsää lehmät, niin kaikki se tieto, mitä sieltä koneelta saadaan, niin tallentuu tänne tuotannonohjausjärjestelmään. Ja yksi merkittävä ja tärkeä työ on tietysti se, että me täältä seuraamme, mitä siellä karjassa tapahtuu. Sitä helpottamaan täällä on paljon erilaisia listauksia, joita sitten opiskelijoiden kanssa täällä yhdessä käydään läpi. Ja tuossa kun sanon, että jokainen lehmä saa itse päättää, milloin se lypsylle menee, se ei ihan pidä paikkaansa. Me kyllä täältä koneelta seuraamme, kuinka usein he siellä käyvät, ja jos joku unohtaa käydä, niin se kyllä tulee heti sitten tänne viivelistalle, ja mikäli se siellä viivelistalla pysyy liian pitkän aikaa, niin me käymme kyllä tällaisille lehmille vähän muistuttamassa, että kyllä siellä lypsylläkin pitää käydä. Sen lisäksi me saamme täältä paljon tietoa siitä, kuinka paljon lypsykertojen lisäksi lehmät siellä robotissa käyvät, eli tekevät niin sanottuja ohikulkuja. Me saadaan tietoa, mikä on meidän rasva- ja valkuaisprosentti kulloisellakin hetkellä ja monta muutakin asiaa. Ja ylipäänsä, kun vaikka muutetaan APE-reseptiä tuolle ruokkijalaitteelle, niin se tehdään täältä tuotannonohjausjärjestelmän kautta. Navetan toimintoja seuraa 9 valvontakameraa erilaisista kohteista, joista päästään sitten näkemään, mitä navetassa tapahtuu. Erityisesti poikimakarsinoiden tapahtumat on niitä, mitkä aina kiinnostavat, että koska se vasikka sieltä mahdollisesti syntyy.